Mikäs toi on? Ehkäpä. Huumeita. Tuoksuuko täällä kahvi? Ei. Siinä on pippurijuustoa ja sit... Mitä helkkaria? Homejuusto. Maistuu. Ismo, lopeta! Senkin pässii. Liekin. Anna palaa vaan. Ha. Tää ei oo höpön. Sehän on laiton. Pelkkä viaton harrastushan se on. Pitäisköhän tässä vielä vanhoilla päivillä oikein innostua? Karamelli. Kuule Seppo. Niin. Laitetaan kaikki punaiselle. Kaikkien aikojen sämpylät. Eiköhän laiteta pannu porisemaan. Kohta täällä elellään kuule kuin kartanossa. Ai. Hyvä. Siinä on herkkua molemmilla. Nyt. Päivää. Ei. On tää nyt kumma. Älä nyt siinä höpötä. Meillä on tässä tärkeät jutut menossa. Älä nyt jaksa viitsiä. Se ei kuule, kun mä oon tässä vähän ajatellut. Tämähän on enemmän sellainen fantasiajuttu. No, oliko ihanat juhlat? Töihin nyt siitä. Terve meno vaan! Seppo, alkaako flunssa helpottaa? Kukin röllityttö. Ai. Ja meidän Casanova on taas vauhdissa. Otamme tästä. Ai.